Tervetuloa viikkohaasteen pariin. Tänään harjoitellaan armottomasti lavan erkkaamista. Kannattaa lähteä ehdottomasti kannasta, on vaan yksi oikea suunta, ei kärjestä kantaan, vaan kannasta kärkeen. Yes. Mä näytän mallia ja kohta lopussa näytän itse haasteosuus. Niin palataan kohta. Noniin, seuraavaksi olet verkannut ne, niin tarvitaan kiako ja teet mieleiset kuviot sinne. Meikäläinen askerteli esimerkiksi omaan lapaan tällä Cole Hudsonin imitaatiot, että vähän ristikkoa keskelle ja maalia tonne ja sitten kääntöpuoli vielä yllätyksenä tällä. Ei muuta kuin tee mieleiset erkat lapaan, väritä ne kiakolla ja nähdään seuraavissa reeneissä. Moro!